Tervepä terve, eli Koodersin Miikka täällä, ja tällä kertaa ollaan jatko-osassa meidän Kuinka teemme videoita -sarjaan, ja jos et ole katsonut ekaa osaa, niin se kannattaa ainakin tsekata, saa kontekstia vähän siitä, mutta tässä nyt videossa pointtina vähän näyttää, että mitenkä me editoidaan videoita. Siinä ei ole kummaisia kikkoja, mutta perusteet, ja ohjelmana siis käytössä Adobe Premiere Pro. Ja yhtenä ehkä tärkeimpänä tempauksena, mitä tässä nähdään, on myös se, että miten noita ulkoisia mikrofoneja sitten saadaan järkevästi toimimaan videon kanssa. Tässä myös muuten yksi esimerkki, miten voi kuvata, eli laittaa sitten studiomikrofoni kiinni tietokoneeseen ja sitten ihan läppärin omalla webbikameralla kuvata. Tämäkin on kuitenkin hyvän äänenlaadun ansiosta varsin siedettävää katsottavaa. Tässä on perusnäkymä editointiohjelma Adobe Premiere Prosta, ja tässä sitten en ole varma, onko tämä edes vakioasettelu, mutta tämä on mihin olen itse päätynyt aikojen saatossa. Lähdetäänpä sitten editointiin hyppäämään, eli katsotaan mitä tuossa aiemmalla videolla oli. Eli napataan tuosta ensin vaikka tuo ihan itse päävideo, heitetään se, pudotetaan suoraan tänne sequenssiin, eli se aikajanalle. Se konformataan, että meillä äänet toimii, ja sitten huomataan, että jes, siellä on äänet kunnossa. Tästä voidaan vaikka tarkistaa ihan vaikka pleitä painamalla, että mitä siellä tapahtuu. Ääni ei ole ihan niin hyvä kuin yleensä, niin naps, nytten meillä on tämä kunnon mikrofoni. No, siinäpä olikin sitten jo spoileri, mitä tullaan myös editoimaan. Mutta huomaamme, että ääni kyllä toimii, niin sitten otetaan meillä erikseen nauhoitettu ääniraita tänne alapuolelle. Ja nytten meillä näkyy, että täällä on sitten monenlaista ääntä tarjolla. Jos me yritän lähteä tästä nyt kuuntelemaan, niin näitä on monen eri tarkoitukseen moni. Melkoinen sekamelska, ei ole hirmu kätevää. Joten napataan sitten näinkin helposti, kun ne ääniraidat on tässä molemmat, eli videolla on omansa ja sitten tämä pelkkä ääniraita, niin voidaan sitten tätä vaikka ylhäältä ottaa vasen nappipohjaan hiirellä ja maalataan nämä molemmat raidat. Ja sitten valitaan oikea nappi, ja täältä voidaan näinkin hieno työkalu kuin Synchronize valita. Ja että tämä toimii kunnolla, kaikki vanhemmat, kuten esimerkiksi tämä täällä näkyvä minun Honor 7, niin jos ne eivät kykene pitämään tasaista ruutupäivitysnopeutta, niin tämä synkronointi ei tule kunnolla toimimaan. Mutta pääpointtina on, että molemmissa laitteissa on ääni, ja me voidaan sitten äänen perusteella synkronoida nämä pätkät. Laitetaan Synchronize, se pyörähtää, ja kokeillaanpa uudestaan tästä nytten. Eli esimerkiksi tämä vanha kunnon yhdistelmä. Nyt sieltä kuuluu oikein hieno tupla ääni. Ja nyt voidaan vielä vaikka varmistaa, että kun tässä ollaan, heitetään tuossa tuo parempi mikrofoni pois päältä, kuunnellaan. Ja, eli esimerkiksi tämä vanha kunnon yhdistelmä sitten etenkin tämmöisiin siitä saa kyllä selvän. Mutta mitä jos verrataan sitten siihen, että minkälaista ääntä saatiin tuota toista mikrofonista? Tarkoitukseen monia erilaisia, voisiko nyt sanoa, laitteistoja. Eli esimerkiksi tämä, se on paljon parempi. Se on vähemmän kaikunen. Siinä on, no, kunnon mikrofonilla napattu ääni on kunnollisempaa. Mutta tuossa aiemmassa videossa näittekin jo aluksi, eli siinä videossa, mitä nyt tässä parhaillaan editoin, tässä on Inception-tunnelma nyt kyllähän kunnolla, niin siinä tapahtui jotain muuta ihan videon aluksi. Joten se ei ollut sattumaa, että meillä oli mukana myös timelapseja. Sitä halutaan tässä myös vähän näyttää, että kuinka sitäkin kätevästi saadaan. Eli täältä napataan sitten video meiltä, mikä oli kuvattu sitten ihan tuolla meidän kännykällä. Niin täältä löytyy sitten tämä pätkä, missä haasteltiin vähän aluksi ja näytettiin, että mitenkä tämä rakennetaan. Nytten, koska tällä ei ole kunnon ääniraitaa, niin ihan täältä, kun on tämä vasemmalla laidan hallintaosio, niin tässä tyhjästä osasta tupla klikkaamalla saadaan tämä ääni vähän isommaksi, että nähdään vähän helpommin, että missä täällä nyt alkoi oikeasti jotain tapahtua. Siellä se hyppää kamera eteen ja voidaan tarkistaa, että siinä jotain järkevää tapahtui. Aivan, meillä on nyt tällä nämä äänet mutella, hyvä minä. Niin kun näitä katsotaan, niin nyt esimerkiksi tämä ääni laitetaan tänne kuuluvalle puolelle. Ja kuuluva puoli isoksi. Koodersin Miikka, ja tänään puhutaan vähän siitä, että mitenkä me tehdään näitä meidän videoita. Tässä tuli tämmöinen oikein mestari esimerkki siitä, kun homma tasattiin timelapseja varten, ja sitten minä juttelen tässä, niin enhän minä mahdu edes kuvaan. Mutta olkoon se tässä sitten hauskana lisänä mukana. Yksi pieni viilaus, mitä aina tykkään näihin videoihin tehdä, on pientä värikorjausta. Minulla ei itselläni ole kunnolla värisilmää, joten luotan hyvin paljon tässä sitten tietokoneeseen.
Eli etsin täältä jonkun kohdan, koska se tapahtuu yhden ruudun perusteella. Tässä nyt vaikka, että no niin, minä olen semivalossa, niin täältä ylhäältä voidaan valita color. Ja sitten saadaan tämä värin hallinta päälle. Näistä, mitä me ollaan huomattu hyvänä arvona, on oikeastaan, että vähän sharpenia lisää, vähän vibransea lisää, eli 10 ja 30. Ja saturation on valittu aina sen perusteella, että minkälainen se kuvaustilanne on vaan sattunut olemaan. Eli jos se näyttää vähän liian keltaiselta, sitä tiputetaan alaspäin, että saadaan vähän sen neutraalimmat värit, mutta sitten taas ylhäällä saadaan vähän semmoista keltaisuutta enemmän, eli tämmöistä lämpöä kuvaan. Mutta koska täällä nyt oltiin näköjään hyvin keltaisessa valossa, niin tuossa tuommoinen 95, niin saadaan pikkusen järkevöitettyä tuota. Ja sitten täältä tämä Creative voidaan laittaa kiinni, ja sitten löytyy vielä Basic Correction, mistä sitten ihan surutta aina tulee itse tätä auto-nappia käytettyä. Se näkee, että vähän pitää laskea exposurea ja laskea vähän varjoja. Sitten kun otetaan taas tämä editing-näkymä ylhäältä päälle, niin siinä näkyy tämmöinen purppura FX, että sillä on jotain kuvalle tehty. Joten, mitenkä homma lähtee alkuun, etitään täältä se kohta, missä aletaan puhumaan. Ja tietysti tärkeänä vinkkinä tähän myös, että tällä alaosan liukusäätimellä, kun päädyistä napataan kiinni, voidaan zoomata, että osutaan vähän paremmin sitten. Terve! Eli täällä. Eli tässä halutaan sitten lähteä ajoittamaan, että koska päätin, että hei, kävelen ruutuun, niin minun pitää sitten lähteä kameran ulkopuolelta. Ja yksi asia, mihin videoeditoinnissa saatte tottua, että siinä on paljon tämmöisiä yhden ruudun tämmöisiä eespäin ramppaamisia. Ja jos editoitte itseänne, tulette kuulemaan itseänne todella paljon. Mutta mitä tässä äsken siis tein, oli, että leikkasin tuota pätkää. Eli nuolinäppäimillä on mahdollista liikkua tälleensä yksi ruutu kerrallaan eteenpäin. Niin tällä ensin siihtaan itseni oikeaan kohtaan. Ja sitten täältä vasemmalta löytyy tämmöinen leikkaustyökalu, joka on C-pikanapiltaan, eli joko voin klikata tuosta, saan sen, tai sitten painan sen panna C-näppäimistöstä, niin se aktivoituu. Ja tämä, minkä takia etsin täällä tämän kohdan, missä minun kuuluu olla, oli se, että kun minä sitten rupean leikkaamaan, ja huomaatte tuon viivan tuolla, mikä tuonne janalle ilmestyy, niin se ensisijaisesti pyrkii aina leikkaamaan siitä kohdasta videota, missä ollaan. Eli tässä se nyt leikkaisi siitä, missä tämä hiiri on, mutta heti kun lopsahdetaan tälle puolelle, pam, se leikkaus osuu suoraan siihen, missä oltiin. Eli nytten voidaan sitten ottaa täältä taas tämä valintatyökalu, eli V, käyttöön, ja sitten klikataan tämä vasen puoli aktiiviseksi, missä ei tapahdu mitään, ja voidaan ihan deletellä, poistaa se. Ja sitten jos jää tällaisia tyhjiä välejä, niin niitä voidaan klikata oikealla ja valita Ripple Delete. Se vaan ottaa sitten ne tyhjät välit pois. Ja nytten katsotaan, alkaisiko tämä video ihan järkevästi. Terve! Eli täällä Codersin Miikka. Sehän alkaa ihan järkevästi. Joten tästä voidaan nyt pitää kiinni, vaikka tässä nyt onkin hassuuksia tässä rajauksessa. Se on tapahtunut jo kuvatessa. Minkäpä teet? Ja sitten tämän oikeastaan alun löytämisen lisäksi pääasiallinen homma, mitä me sitten aina tehdään näille videoille, on, että potetaan täältä näitä tyhjiä, hiljaisia hetkiä pois. Eli videoissa näette meiltäkin usein tällaisia pomppukohtia. Ne on sitä varten, kun niissä on joko tarkistettu, että mitä pitää sanoa, tai sitten ihan suorastaan siinä on jääty miettimään, kuten tässä todennäköisesti on käynyt. Etenkin myös ihan... Eli tarkoitus olisi ottaa pariakin eri juttua. Eli kaksi osaa. Noniin. Eli siinä oli ihan merkillinen mietintätauko. Sitten lähdetäänpä tästä pätkästä nyt etsimään näitä tyhjiä välejä. Todennäköisesti minä, kun editoin nytten teille tätä, niin minä vähän sen pompin ees taas tässä. Tässä vaiheessa onkin sitten hyvä huomata, että täällä ei ole teille näkynyt editointivaiheessa yhtään mitään, eli videokaappausohjelma tekee omiaan, niin katsotaanpa saisiko tähän väliin nytten teillekin näkymään myös videokuvan, mitä minä editoin. No, tästä tulee sitten selvästi paras editointiopas, mutta nyt muuttui myös resoluutio. Kaikki on toisin. Mutta toivottavasti tuosta alusta kuitenkin saitte kopin, koska tämmöisiä ajatuksen juoksuvideoita on todella vaikea kuvata uudestaankaan. Eli mihin jäätiin oli se niiden välien etsiminen. Eli että tarkastellaan, että missä on jäänyt ajatus sitten kesken täysin. Ja nytten siihen vastaamme etenkin myös ihan... Eli tarkoitus olisi ottaa pari... No niin, eli tässä lähdin paikkaamaan itseäni, eli jotain oli nyt, että tarkoitus oli jotain tehdä.
missä sitä aiemmin on puhuttu, että olisi tarkoitus jotain tehdä. Ja tänään puhutaan vähän siitä, että mitenkä me tehdään näitä meidän videoita. Tätä meiltä on kysytty, ja nytten siihen vastaamme. Eihän tuossa ole mitään järkeä, niin jos napataan sitten täältä poikki, kun tuo ajatus alkoi, ja kun hypätään tuonne seuraavaan, taas leikattiin valinta, delete ja replay delete. Sitten, onko siinä vähän parempi flow? Mikä me tehdään näitä meidän videoita. Eli tarkoitus olisi ottaa pariakin eri juttuun. Siinähän se poikien ketterästi nyt ajatus sitten pysyykin kasassa. Katsotaanpa sitten tästä vielä nopeasti teille pikakelauksena, mitä muita tyhjiä välejä tähän jäi. No niin, ja tervetuloa takaisin sitten tärkeänä osana, eli mitenkä editoida mukaan monia kameroita. Eli se tuli tässä myös alussa mukaan, että kuvasin tällä sitten, että mitenkä kuvasin tämän ensimmäisen osan. Joten siihen me tarvitaan sitten video napata täältä mukaan projektiin. Ja raahataan se tänne paikalle, raahataan se tänne kolmoslinjalle, että se ei mene näiden aiempien päälle. Eli periaatteessa tässäkin voidaan sitten nyt käyttää samaa synkronointitempausta, eli valitaan näin, että kaikki on valittuna, mitä halutaan synkronoida, ja synchronize. Ja audio valitaan sitten synkronointiperusteeksi. Niin nytten siinä heti nämä saivat kopin toisistaan, joten nytten näissä pitäisi kuulua taas hieno kaikuääni. Niin tää on ihan meidän hienon SodaStreamin päällä Gorillapodilla oleva puhelin. Ai että miten hieno. Sitten editoidaan se tuohon oikeaan kohtaan ja pistetään ensin tämä ylälinja täältä piiloon. Että sitten päästään katsomaan, että missä vaiheessa se on loogista vaihtaa tuohon toiseen kameraan. Miten näitä voi sitten hyödyntää? Heti ekana, tämä mitä nyt katsotte. Eli tähän väliin heti huomataan, että se ääni lähtee kaikumaan, niin napataan nyt tämä videokameran ääni tänne hiljaiselle linjalle. Niin sitten ei tarvitse sitä enää kuulostella. Pysyy ääni yhtenäisenä. Hyödyntää. Heti ekana, tämä mitä nyt katsotte. Siinä sanottu heti kun nyt katsotte, eli tämä voisi olla nyt looginen paikka, eli sitten leikataan alku poistosta uudesta videosta, laitetaan se takaisin näkyviin, ja kun se on tällä, tätä videota ylemmällä altaalla, se tulee siihen päälle. Ja sitten se näyttäisi tältä. Heti ekana, tämä mitä nyt katsotte, niin tämä on ihan meidän hienon SodaStreamin päällä. Siinä tuli mietiskelyhetki, niin sitten editoidaan siitäkin se tyhjä pois, että unohtaa nyt vielä, että mikä on SodaStreami. Sitten kun tässä kaikki nämä joudutaan nyt sitten leikkaamaan ihan joka altaalta, niin sitten napataan ne välistä pois, ja replay delete, ja rullaisiko se taas paremmin. On ihan meidän hienon SodaStreamin päällä Gorillapodilla oleva puhelin. Ja sitten näkyykin siinä, että lähdee jo kameraa heiluttelemaan, ja tässä tulee hiljainen hetki, joten etsitään se ihan viimeinen kohta täältä. Oleva puhelin. Jätetään vain vähän tuota liikkumavaraa ja leikataan sitten tästä tyhjät pois ja hypätään sitten takaisin tuohon normaaliin videoon. Kaikki välistäväksi. Oleva puhelin. Eli kameratelinen riittää tämmöinen kaikessa helppoudessaan. Ja nyt oikeastaan loppuosa tästä vielä on näitä välien poistoja. Napataan ne. No niin, nyt on alkuspiikistä kaikki turha pois ja olisi aika sitten meidän hienolle timelapselle, missä napattiin sitten kameroiden ja muiden paikalle laittoprosessi, jota sitten suunniteltiin käytettäväksi niin, että se rullataan vähän niin kuin pikakelauksena. Eli katsotaan taas täältä hyvä loppukohta. Se tapahtuu näin. Lähden kävelemään pois, leikataan siitä ja sitten venytetään timelinea, nähdään vähän paremmin, mitä tapahtuu. Ja tässä tietenkin videon lopuksi tulen hakemaan myös kameran. Siitä ei ole oikeastaan mitään hyötyä timelapsen kannalta, niin etsitään sitten täältä taas se kohta, missä minä lähden kameraa hakemaan. Siinä lähdettiin kameralle, eli otetaan vaikka tähän, kun mikrofonia säädetään, leikataan loppu pois. Ja nyt meillä olisi tässä sitten hyvä pätkä, mitä kelata. Timelapsetys tapahtuu kaikessa helppoudessaan oikealla napilla videopätkä, ja täältä löytyy Speed and Duration. Ja sitten voidaan valita joko, mitenkä paljon nopeampi tai hitaampi se on, tai suoraan, mitenkä pitkäksi tuo pätkä halutaan. Kokeillaan olisi vaikka 2500%, se olisi 4 sekuntia, ehkä vähän liian nopea pikakelaus, tai 1500%, noin 6 sekuntia. Tällä olisi jo sitten mahdollista vähän seuratakin, mitä tuossa tapahtuu. Painetaan OK, video lyhenee merkittävästi,
Ja siinä oli aika helposti sitten tämä, että kuinka tuo paikka kasataan, missä kuvataan. Se on hyvä tiedostaa, että kun niitä tässä katsotaan näitä pikakelauksia, niin ne monesti ovat paljon pätkivämpiä kuin ne sitten ovat, kun ne renderoidaan ihan videomuotoon. Eli jos tästäkin lähdetään nuolinapilla kelaamaan, niin nähdään selkeästi, että siinä ehtii kyllä kaikki välivaiheet näkyä. Ja ai että, miten ammattimaisesti asiat asettuvat. Sitten kuitenkin vielä ennen tuon päävideon kuvaamista, siinä taas sitten esiteltiin kännykällä, että miltä se kuvauspaikka näyttää. Napataanpa sitten sekin video tänne mukaan ja heitetään mukaan. Näin. Täältäpä sitten vielä löytyy, kun esiteltiin vähän se, että mitenkä jutut ovat asettuneet ja minkä takia mitäkin löytyy mistäkin paikasta. Katsotaan tästäkin nyt ensin täältä joku. Täällä ei kuvata missään välissä ihmisiä, eli lähimpänä on sitten esimerkiksi tämä, missä nyt näkyy, että on taustalla valoa, mutta kuitenkin näkyy, mitä kuvataan. Voidaan taas tsekata ne värit kohdalleen. Tällä kertaa nyt ehkä myös siten, että tekin nyt näette ne muutokset siinä videossa. Eli esim. Kreativen puolella vähän sharpenia lisää, vibransea lisää. Ja vähän on kellertävä kuva, niin 95 saturaatiota, jopa ehkä 90, saadaan vähän sitten tuota keltaisuutta pois. Ja basic correction. Hieman näköjään taas haluaa tummentaa. Annetaan sen olla tummempana. Se tässä varmasti toimii nyt parhaiten. Ja seuraavaksi nappaan vaan tästä sitten taas kaikki ne tyhjät välit pois. Näin, nyt on saatu myös napattua sitten tuo selittelykohta, missä näytetään, että mitenkä kamerat on ja miksi. Ja sitten päästään tähän meidän päävideoon hyppäämään. Eli se onkin meillä tänne jo laitettu mukaan, niin raahataan se tänne alkuun. Ja sitten taas siitäkin etsitään se aloituspaikka. Sitten jos vaihdetaan niin, että kätevästi näkyy, mitenkä oikein niin kuin mahtavilla näyttelijälahjoilla olevinaan en huomannut, että video vaihtuu, vaikka tätäkin piti valmistella pidemmän aikaa. Ja sitten jos vaihdetaan, eli tässä näyttelijäsuorituksessa tuo ja on se tärkeä ensimmäinen osa, niin napataan sitten siitä poikki, ripple delete, ja näin se sitten ketterästi vaihtuisi. Kun tämän naputtelen, niin rupeaa napsumaan. Ja sitten jos vaihdetaan niin, että katsotaan sinne päin, niin huomaattekin jo tämän, että nytten kuva on paljon parempi, se on vakaampi. Minulla on tässä yläpuolella suoraan valo. Se on meidän heikkous, että me tarvittaisiin erilliset studiovalot. Ja tässä näkyykin, kun alettiin jo selittämään. Mutta tässä oli myös tarkoitus tätä mikrofonin tärkeyttä esitellä, niin täällä oli tarkoituskin varmaan tämä alkuosa pitää sitten tällä kameran omalla mikrofonilla. Mutta ennen sitä, blep ja color, värikorjaus pitkälle pätkälle. Sieltä näköjään vähän tummia tummemmaksi. Ja vanha kunnon 10-30 ja 9-5. Vähän pienennetään, vähän mennäs mennä keltaiseksi. Ja nyt on heti taas paljon paremmat värit. Ja sitten pitäisi etsiä se kohta, että missä me esiteltiin, että napsormilla ja mikrofoni tulee päälle. Varmaan, että ääni ei ole ihan niin hyvä kuin yleensä, niin naps, nytten me... Sieltä se kohta löytyi, eli sitten napataan napsiin, katsotaan oikein vielä. Tämä on tarkka, eli se kohta, kun se oikein sormet osuvat sinne kohdalleen. Ja sitten tehdäänpä ihan niinkin tylysti katsojien suruksi, että kunnon ääniraita kokonaan pois, ja otetaan tuolta tuo kameran oma kuulolle. Ja katsotaanpa, mitenkä hieno efekti tähän nyt sitten saadaankaan, kun se vaihtuu paremmaksi. Ihan niin hyvä kuin yleensä, niin naps, nytten meillä on tämä kunnon mikrofoni tässä kameran alla käytössä. Ai että, se ero huomaa paljon paremmin, kuin sen kuulee näin peräjälkeen. Sitten lähdetään taas puhetarinoista etsimään niitä hiljaisia hetkiä. Tämä on ehkä pääasia, mitä meidän videossa tehdään. Paljon jäädään mietiskelemään, niitä pitää leikellä pois, koska ei niistä ole katsojalle mitään hyötyä. Ja täälläpä tulikin itse asiassa yksi myös tämmöinen hauska virhekohta, kun minä en ikinä malta myöskään puhelintani pitää äänettömällä, koska yrittäjänä sen pitää pystyä vastaamaan, niin sitten tämmöisiä epäonnistumisia me yleensä jätetään mustavalkoisena videoiden sekaan. Meillä on itse tämä. Siinä oikein hieno äkäinen käännähdys, joten siitä voidaan sitten ottaa, siitä koko sitä hiljaista hetkeä ei tarvita, mutta se, missä sitten toisto alkaa. Meillä on itse asiassa tämä täsmälleen sama
jonkun verran olette kuulleet. Meillä on itse tämä, eli se on tuo pätkä. Ja sitten täältä efekteistä, kun etsitään vaan white, löytyy video effect, image control, black and white. Raahataan tuohon videon päälle, niin nyt saadaan hirmu hauskaksi tämä. Verran olette kuulleet. Meillä on itse tämä, täsmälleen sama laitteisto käytetty. Oikein kätevää, mutta sitten jatkan taas näiden hiljaisten hetkien poistamista. No niin, sitten alkaisi näyttämään, että editointi alkaisi olla paketissa. Eli kaikkiaan tästä olisi tulossa noin niin kuin 5,5 minuutin pätkä. Ja kaikkiaan kun kurkitaan, niin tässä on nyt hyvin paljon monenlaista sitten seassa. Siellä oikeastaan näkyy hyvin, että esimerkiksi nämä pätkät tässä on kaikki jotain omia mietiskelyhetkiä, mitkä vaan pitää trimmata pois. Ja sitten jos tätä vaikka vähän pompitaan, että ensin haasteltiin siis tuonne kameralle pikainen timelapse. Sitten esiteltiin kohta, että tämmöisestä me kuvataan. Ja sitten pompsahdettiinkin jo kunnon kameraan, kunnon mikrofonilla. Ja sitten video päättyy. Loppuun sitten joristiin vähän tämmöistä teoriapohjaa, voisiko sanoa. Mutta tämmöiseen videoon on myös hyvin tärkeää saada taustaa musiikkia. Meillä onneksemme on sitten ihan omia taustamusiikkeja, mitä aina käytetään näissä. Ja näissä vankittaa nyt yleensä olla meillä tämä musiikki. Meidän hieno O Double Chain tekemä, eli Vainionpää Ollilta tullut hyvä tausta. Ja tämä sitten niinku kuuluu heti, niin se heti sieltä kuuluu nätisti. Se on ehkä vähän kovalla, ja meillä yleensä tälle sit raja on ollut, että me ihan valitaan tästä ääniraitaa, kun klikkaa keskeltä, pystyy säätämään sen voimakkuutta. Me ollaan yleensä laitettu miinus 25 desibeliä, niin se aika tarkalleen oman puheäänen kanssa sitten jää sinne alle. Kuunnellaanpa sit, osuisiko se yhtään paremmin. Moni saa kyllä heti kopin, että miten näitä voi sitten hyödyntää. Heti ekana, tää mitä nyt katsotte, niin tää on ihan meidän hienon. Se on heti paljon parempi. Mutta myös huomataan tämä, että me ollaan kuvattu paljon eri kameroilla, joissa on paljon eri mikrofoneja, jolloin niiden äänen volume saattaa vaihdella. Napataan tuosta musiikista tuo loppu pois, ja sitten jos maalataan tästä koko tämä meidän aktiivinen puheraita, klikataan oikealla, ja täällä on sitten Audio Gain. Niin täältä voidaan sitten valita, että jokaisessa näissä pätkässä on oma tämmöinen piikki ääni, eli esimerkiksi näyttää, että olen ihan maksimeissa asti käynyt, mutta jos asetetaan vaikka -3 ihan kaikille pätkille, niin sillä oletuksella, että siellä ei tullut hirmu paljon tämmöisiä kovia yhtäkkisiä ääniä, niin kuin vaikka kameran kannen kiinni läpsäisy tai jotain tipahtaa lattialle, niin kaikkiaan sitten tämä on paljon tasaisempi volume pitkin videota. Etsitäänpä täältä jostain joku taitekohta. Siinä vaihtuu esimerkiksi nuo. Suuntaan naputtelen, niin rupeaa napsumaan. Ja sitten. Joo, ja sitten täältä tämä seuraava vaihtokohta. Ihmettelette varmaan, että ääni ei ole ihan niin hyvä kuin yleensä, niin naps. Nytten meillä on tämä kunnon mikrofoni tässä kameran alla käytössä. Ja tämmöisellä periaatteessa, voisiko sanoa jopa budjettiyhdistelmällä, saa jo tämmöistä ihan hyvän näköistä videoaikaa. Näin. Nyt meillä alkaa olla video kasassa, eli siinä on normalisoitu vähän ääniraitaa, siellä on musiikit taustalla, ja sitten oikeastaan nämä viimeinen silaus olisi sitten tehdä tästä oikeasti video. Eli napataan sitten, eli tämä timeline kun on valittuna, eli tämä alue on sinisellä ympäröity, niin Ctrl-M pikanapin takaa löytyy sitten renderöintivaihtoehdot, eli Export Settings. Ensimmäisenä tulee tietysti valita sitten täältä Output Name, joka täällä näkyy, niin voidaan klikata sitten sitä ja valita täältä joku vähän järkevämpi sijainti. Meillä on täällä sitten jo olemassakin videoeditoinnille kansio. Kuinka teemme videoita ja sen kuvaaminen? Kuinka kuvaamme? Se menee nyt oikeaan paikkaan. Sitten täällä voidaan myös säätää näitä resoluutioita tai muita. Pidetään nyt kuitenkin Full HD:na ja 50 fps. Täältä usein tulee silti valittua tämä Render at Maximum Depth, että saadaan mahdollisimman hyvät värit. Siinä kestää vähän pidempään, mutta video näyttää paremmalta. Ja me joka tapauksessa yleensä näitä videoita kuvataan useampi ja sitten renderoidaan yö yli, niin se ei haittaa, vaikka siinä kestää tunteja siinä tekemisessä.
Ja sitten tästä alhaalta myös voidaan valita, että use maximum render quality, eli niin kuin siinä päällä näkyykin, kestää pidempään, mutta laatu on parempi. Tästä voitaisiin sitten vaan painaa exporttia ja alkaa tekemään videota, mutta valitsen täältä nyt tämän GUEUEn, joka käyttää sitten tätä Adoben toista ohjelmaa, johon näitä videoita pystyy laittamaan jonoon, joka mahdollistaa tämä edellä mainitun, että ne videot sitten tulevat useampi kerralla. Katsotaan, vaikka sen täältä käynnistyy, niin näytän senkin vielä teille. Sieltä käynnistyy Media Encoder ja kohta GUEUEn, eli jonoon napsahtaa sieltä noin. Eli nyt kun minä sitten editoin tässä tänään vielä muitakin videoita, kuten esimerkiksi tämän videon, missä minä nyt selitän teille, miten minä editoin tämän videon, tämän ensimmäisen, niin minä sitten laitan ne kaikki tänne jonoon ja sitten laitan vaan playin ne kaikki, renderaituvat kerralla, niitä ei tarvitse jäädä odottelemaan sen kummemmin. Ja sitten pääsee vaan laittamaan videoita sitten YouTubeen tai someen tai mihin käyttöön niitä sitten haluttiinkaan. Ja näin sitten vielä loppusanoina, toivottavasti tästä oli teille jotain hyötyä, ainakin jos teitä kiinnostaa juurikin Adoben Premiere Prota käyttää, tai sitten tätä sovelta johonkin muuhun. Jos teitä kiinnostaa, me voidaan ehdottomasti tehdä näitä lisää myös eri ohjelmille. Lähdettiin nyt ekana liikkeelle ihan tästä, että mitenkä me juttuja tehdään. Myös oma lukuunsa on nämä tällaisten videoiden tekemiset, eli mitenkä tehdään sitten ruutukaappausta järkevästi. Esimerkiksi jos halutaan opettaa jotain, tai pitää jollekin näyttää, että hei, minun koneeni käyttäytyy oudosti, ja sitten se voitaisiin todentaa videolla. Niin tästäkin voidaan tehdä video, laittakaa jotain kommenttia tai viestiä jotain kautta, jos tämmöinen voisi teitä kiinnostaa. Muussa tapauksessa kehotan tälläkin puolella, että hei, kannattaisi pysyä digitaalisena. Tossa on vielä linkkiä ympärillä myös siihen ensimmäiseen osaan, että tosta, niin näette nyt kivasti, että mitä tässä nyt editoitiin, mikä tämän videon se lopputulos oli, ja tosta jotain, mitä YouTuben algoritmit teille suosittelee, että teidän pitäisi ehdottomasti nähdä meidän kanavalta. Ja tosta, niin tosta tosiaan tilatkaa tämä kanava, ja nähdään teidät seuraavalla kerralla.